Puhuta, <tuhun> Mikä keissi? Yes. <tuhun> <tuhun> Tervetuloa Mikä keissi <tuhun> podcastiin pariin. Täällä on minä allekirjoittanut Aleksi Rantamaan, co-hostini Jesse Sarkkinen ja suomalaisen journalismin terävin keihään kärki Jaakko Keso. Ja mä sanoin ton, niin kuin, siis I fucking mean it. Siis <tuhun> sä, <tuhun> Sä oot mun lempijournalisti. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja mä muistan silloin vuonna <coughs> kiviä peruna, porin maa-uimalan edustalla. Sä tartuit mua hiasta kiinni. 2016. Oliko 2016? Mm -hmm. Sä kysyt, että miten pääsee ylälle töihin, mä sanoin, että kuka tai jätkä on. Ja siinä sä olet siis. Wow, mä, niin kun, mä olen rakastanut seurata sun matkaasi ihan oikeesti suomalaisen journalismin niin kun, kärkinimiksi kärkinimeksi, niin kuin siis... Mitä, no, kiinni, mitä mulle, on tällä hetkellä mä mä, mä, mä haluan, kyllä, kyllä sanoa tuohon, että, että mua, tota, siis kiitos paljon. Ja mä oon hyvä siinä, mitä mä teen. Mutta joskus tulee kyllä kommentteja siitä, että Ylen ainoa hyvä toimittaja. Mutta se on ihan paskapuhetta. Niin, koska, me ollaan taas niin, tässä, ku... <laughs> no, tässä on, siis, on niin, niin paljon osaavia tekijöitä, mutta siis, eh, eh, ehkä just sellaista, mitä mä teen, ei ole niin paljon niin objektiivisesti ottaen, mutta en mä paras. Ylellä on todella paljon hyviä tekijöitä. Kuka sun äh, journalistinen esikuva on? No, aika paljon, musta tuntuu. Äh, mutta kyllä varmaan sellaisia, mistä on saanut inspiraatioita aluksi, on just joku Louis Theroux, Madventures myös, mikä on niin kuin, tietyn Mutta sitten mut sit myös kaikki sellaiset niin satuhahmot, Indiana Jones ja... Hmm. Siis, Seikkaalia Se, siis, se, vähän sellaiset ja journalistit, sitten kaikki niin kuin jotkut sotakirjeenvaihtajat tai Rauli Virtanen tai sen, se, se sellaiset. Mutta sitten myös niin kuin YouTubessa on uusia, u, uusia tekijöitä, jotka myös inspiroi. Ja sitten silleen kerää sieltä täältä sellaisia hippuja, mitä niin kuin sit, mausteita, mitä laittaa yhteen. Ja siis vaan varastaa juttuja muilta. Mikä on... Nyt se on sanottu. Mikä on paras journalistinen teos, johon sä oot tänä vuonna törmännyt? Paras journalistinen teos? Oliva. Se voi olla ihan mikä vaan artikkeli, öö, dokkari, ihan mikä vaan. Aleksi pienempi kuin 30 tietysti. Se, ja sit se, se, se toinen semmonen kuin Kiina-trilogia. Aa, oh, siis sori, <laughs> kukas, <laughs> kukas tommosen on tehnyt? Kiina-trilogia? Se, tota, se, siis se, se on semmoinen minkä mä tein just julkaisin tänään, niin huomen tulee kolmas osa julki. Eli se on tullut, se on me niin, kuvataan tätä, niin se on tullut kyllä. Mutta siis se on sellainen, se on oikeasti musta aika kiinnostava, vaikka itse sanonkin. mä olen aika ylpeä siitä. Mä oon työstänyt sitä pitkän aikaa. Niinku nopea pitchaus siitä on se, että niin ihmiskunta kokee välillä sellaisia taitehetkiä niin historiassa. Joku niinku... pitch Fidget spin tai, tai, Ei, säh, tai sähkön keksiminen. <laughs> <laughs> tai, no, tai ne, niin on, kuin, ne on toisinsa verrattavissa. <laughs> tai tai, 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 tai sitten niin maailman politiikassa tapahtuu niin mannerlaattamaisia liikkeitä. Sille, joku niin kuin toisen maailmansodan jälkeinen kylmä sota tulee, niin kuin mm. Neuvostoliitto ja USA. Ja sitten niin ne on ne mannerlaatat, mitkä törmäilee toisiinsa. Ja sitten se ajan saatu jotenkin murenee ja tulee uusi maailmanjärjestys. Mm. Ja nyt eletään sellaista aikaa, että et syntyy, niinku, palaset asettuu uusille paikoille, niinku pelinappulat Kiinan suhteen, Kiinan ja muun maailman suhteen, etenkin USA, mutta sitten on myös India. Niinku, Intia ja ää, tota, ympäri, ympäri, maailmaa tapahtuu juttuja paljon ja sitten on myös niinku, uutta teknologiaa, mikrosiruja ja semmoista niin skifitason teknologiaa. Tämä on todella mielenkiintoista aikaa. Ja Kiina on tosi paljon otsikoissa jatkuvasti, mutta mä väitän, että aika moni ei tiedä siitä kauheasti, että mitä ne haluaa, mihin mm. ne on menossa ja minkälaisen maailman ne haluaa. Ja tämä Kiina-trilogia, se etsii kysymyksiä näihin. Hyvin. On kolme osaa ja se... mä, mä toivon, että ihmiset kattoisivat. sitä. Hyvin kiteytetty. koska siis mun mielestä S on tosi sille absurdi tämä maailma, missä me eletään tällä hetkellä. Me eletään niin kuin Western Society, eli länsi miksi, miksi sieltä kutsutaan länsimaa, maassa. Ja jos me katsotaan väkiluvultaan maailman kolme isointa maata, Kiina, Intia, Pakistan. Onko Pakistan oikeasti? Pakistanissa on 200 jotain, 300 miljoonaa ihmistä. Okei. Okay. käykää tsekkaa suunnilleen. Sanotaan, että noin menee top 5 ainakin, noin maat. Niin silleen, että milloin te olette viimeksi nähnyt uutisia esimerkiksi Pakistanin jostain tilanteesta, jos ei puhuta niin kuin, öö, kriiseistä tai muusta. Legit, mä en edes tiedä, missä se on. Niin, niin että me ollaan aika silleen, kuplas siitä, mitä maailmalla tapahtuu. Mitä niin kuin, täällä maapallossa tapahtuu tällä hetkellä, öö, niin mun mielestä se on jotenkin hullua kelaa. Et tässä maailmassa on eniten, jos otetaan kansat, silleen jaetaan kansat palikoihin, niin Kiina on isoin palikka. Mm. Ja, sit, ja sit on myös jännä kysyä että että niinku, kuinka monta kiinalaista elokuvatähteä, sä tiedät. Eiks niin? Tai jotain silleen niin kuin, muusikkoa. Mm. Suurin osa ihmistä ei osaa nimeä yhtään. Mm. Jos e ei nyt puhuta jostain silleen, Jackie Chanista tai jostain tällaisista. Mutta niin noikin on, on siis tyyppejä, jotka on lyönyt länsimaissa niin läpi. On, <laughs> <laughs> Et niin. silleen, että kiinassahan Se, on niitä tyyppejä, mm. ketkä lyö siellä läpi ja ne on ihan niin superstaroja. Kyllä. Ja siis kyllä. Kiinan valtiohan tekee sitä, että minkä takia kiinalaiset siis miljonäärit ja tällaiset ei poistu sieltä. Et Kiinan valtio, mä oon siis lukenut tällaisen artikkelin, että ne sitoo sen sun varallisuuden siihen Kiinan valuuttaa. Eli sä et saa vaihtaa, kun onks se 20 sun varallisuudesta, niin dollareiksi, euroiksi, muuksi valuutaksi kuin siihen Kiinan, onko se jen, jeni, mikä se on? Juen. se estää sen, että se raha ei valu muihin maihin, vaan että se kasaantuu koko ajan Kiinaan se niin raha, raha, raha koko ajan. Mm -hmm. öö, mitä mun pitäisi tietää Kiinasta tällä hetkellä? Öö, no, mitä sitten tietää? Se, siis, öö, siellä eletään aika kiinnostavia aikoja siinä mielessä, että se, niin kuin, tota, siellä on, nyt eletään 2023, Xi Jinping, se nykyinen johtaja siellä, se on niin aika kaikkivaltias johtaja, se tuli valtaa 2012. Siis Kiina on suhteellisen lyhyessä ajassa kehittynyt tosi paljon, ja siitä on tullut vastin pari USAlle, joka on mm. aiemmin ollut se niin kuin maailmassa jöötä pitävä taho. Ja nyt niin kuin Kiina oikeasti vähän silleen haastaa USAlla sitä valtoa. Siitä tulee sellaisia erilaisia törmäyksiä, niillä on aika niin kuin erilaiset arvot niillä mailla. Ja... Tota, sitä on kiinnostava pitää silmällä. Et mitä niin, kuin. Mut me... niin laaja, se, se, Kiina trilogia siinä, siin pyrin vastaamaan just niinku kysymyksiin. mitä siitä pitäisi tietää. Tämä oli tuli niin, niin puskista, iso kysymys. Toi... voidaanko me ö, puhua Kiinan ja Taiwanin suhteesta vai kadotaanko me matkalla kotiin? Kyllä siitä voi puhua, jos kyl, kyl mä siitä jotain osaan sanoa. Mä en, mä en tiedä käytännössä mitään, niin mm. anna mulle semmonen öö, rundownin niinku lapselle. Otetaan ajatusleikki. Mä voisin ottaa tässä niinku Suomen ja Ahvenanmaan. Mm. Tämä on niinku täysin fiktiivinen esimerkki, mutta siis kuvitellaan, että niinku Suomessa olisi sisällissota ollut. Ja sitten toinen osapuoli olisi jäänyt tänne Manner-Suomeen, sitten toinen osapuoli olisi paennut tai vetäytynyt Ahvenanmaalle. Ja sitten ne kumpikin sanoi, että me ollaan, ne Manner-Suomen tyypit sanoi, että me ollaan aito suomalaisia. Me hallitaan tätä koko Suomea mukaan lukien Ahvenanmaa. Mm. Sitten siellä Ahvenanmaalla olevat tyypit sanoi, että ei kun me ollaan niitä niin oikeita suomalaisia, että te olette kapinallisia. Ja me hallitaan tätä koko Suomea Ahvenanmaalta ja tätä man, tota Manner-Suomea. Mm -hmm. Ja sitten ne niin vääntää kättä siitä, että kumpi on oikeassa. Sitten ajan saatos kuitenkin Manner-Suomi, niin siellä, siellä niin edelleen pysyy tää, tämä, tää sama asenne, että me hallitaan tota, man, Ahvenanmaata ja me tullaan ottaa se vielä niinku tässä, että odottakaa vaan. Mutta sitten Ahvenanmaalla siellä olisi kehitys kehittynyt ja siellä olisi uudet tuulet puhaltanut ja ne olisi niinku, jo päästänyt irti siitä Manner-Suomesta. No, niin, me, niin, ollaan no, meillä on oma kulttuuri nyt. E, me ollaan ehkä niinku, geneettisesti samaa porukkaa ja me puhutaan samaa kieltä. Mutta meillä on oma kulttuuri, meillä on oma valuutta täällä. Näin, Meillä on oma lippu. Aina. Niin, ja silleen, et, et miksi te ette voi antaa meidän olla. Mm. Tosi niin, niin kuin, ehkä niinku, todella kulmia tai tota, mutkia suoreksi, suoreks vetäen. Mutta siis suurin piirtein vähän niin kuin -as on. Mutta sitten se on kiinnostava silleen, että äh, kuvitellaan myös, että Ahvenanmaalla, että siellä olisi tota, tehty hyviä peliliikkeitä ja siellä olisi saatu se on niin huippumodernia, skifitason teknologiaa, teollisuutta luotu sinne. Ja siellä tehtäisiin mikrosiruja. Niin kuin vaikka 90 prosenttia kaikista kehittyneimmistä mikrosiruista. Eli sellaisista mikrosiruista, mitä tarvitaan niin häivehävittäjiin ja satelliitteihin. Ja siellä on niin kuin jotain mitä se Manner Suomi haluaa. Niin. Ja mitä koko maailma haluaa, ei ja. vaan Manner Suomi, vaan kaikki. Ja sä haluat hallita maailmaa, sulla pitää olla huipputeknologiaa ja Ahvenanmaa on se ainoa paikka, mikä tuottaa sitä. Mm. Ja tämä tilanne myös pätee vähän niin kuin Taiwanin suhteen. Siellä tehdään, niin kuin mikrosiruteollisuus on keskittynyt sinne todella todella vahvasti. Siellä tehdään 90 prosenttia suunnilleen maailman kehittyneimmistä mikrosiruista. Ja niitä Kiina haluaa, niitä USA haluaa, niitä koko maailma haluaa. Ja nämä mikrosirut on siis niin kuin Tästä voi lähteä niin kaninkoloa helposti, mutta mikrosirrot on merkittävä asia, koska jos ennen vanhaa, vaikka just niin toisen maailmansodan aikaa tai kylmän sodan aikaa, se taho, joka on hallinnut maailmaa, siellä on ollut niin kuin, se on tarvinnut eniten öljyä ja alumiinia ja niin kuin terästä. Ja nämä ovat tällaisia raaka-aineita, mitä löytyy sieltä täältä. Ja se on sillä aika niin kuin yksinkertaista teknologiaa vielä. Mutta nyt, nyt me ollaan niin kuin siirrytty uuteen aikaan missä tommosilla ei enää ole niin väliä, vaan nyt teknologia, huipputeknologia, niin kuin älyteknologia merkitsee paljon, tekoälyä ja niin edelleen. Ja, ja, sen resurssi, tai se mitä siihen vaatii, on kehittyneet mikrosirut. Ja niiden tuottaminen on monopolisoitunut niin kuin Taivaniin, Etelä-Koreaan, sillä niin kuin käytännössä. Ja sitten sitä, ja muuallakin niitä tehdään, mutta niin kuin, niin kuin kehittynein teknologiaa. Ja tossa nyt USA ja Kiina kisailee, että kumpi pääsee niskan päälle tossa kamppailussa. Näin. Kiina yrittää valmistaa, kehittää niitä omaa mikrosiruteknologiaa ja niin päästä niskan päälle siinä teknologiassa, mutta sitten USA tekee peliliikkeitä, yrittää tukahduttaa Kiinan muun no, muassa mm. sellainen niin kuin että siinä ei saa enää viedä kehittynyt teknologiaa ja, tai tällaista. Ja sitten Kiina vasta ja sanoi, että sitten me ei myydä teille näitä mineraaleja, mitä tarvitsee niiden mikrosirujen tekemiseen tai niin kuin puhelinten tekemiseen. Mikä tuo toi ja, niin kuin endgame tällaista. tässä niin kuin on? <laughs> Hyvä kysymys. Täs se tuo kuulostaa jotenkin... Niinku... Ei, mulla on ase. Mulla on isompi ase. Ei, kun mulla on vielä isompi ase. Ei, kun mulla on vielä isompi. Ase. Ei, et siis Ihan on niin pikkulasten niin ego, ego, egoilla leikittelyä tietyllä tavalla. Ja sit mitä mä oon just lukenut, niin eikö Kiinaa vähän niin joka vuosi hyökkäämässä taivaniin? Ja se tai silleen uhittelemassa ja nostaa sen mahdollisuuden, että hei, että me ei unohdettu teitä. Mm. Että älkää luulko, että te pääsitte tota, niin et tänä vuonna mun mielestä mä luin jonkun uutisen, että joku oli ihan uhka, uhannut Taivania hyökkäyksellä, siis joku Kiinan poliittinen, poliittista valtaa pitävä tyyppi. Joo, no siis tota, ää, niin kuin tohon, ja sitten tuohon Endgame-kysymykseen, niin Kiinahan on sanonut, että ne, ne tulee olemaan maailmanvaltiaita valtiaita hmm. 2049 mennessä. Tuo kuulostaa Sillä on ollut Leffaut. sata vuotta siis. Tota, Sano, 2000? 2049, eli aika kohta. Jeng, tulee kiire. Ää, Tota, mutta se, mitä tämä maailman valtius sit, se endgame, mitä se niinku tarkoittaa, niin kukaan ei oikein tiedä, koska ei joku niinku Kiina kommunikoi niistä silleen, niinku erityisen selvästi. Mm. Ja sitten joo, ne siis niin kuin Taivanihan uhkaillaan jatkuvasti. Ja se, niinku, se kuuluu siihen, että me ei olla unohdettu tätä hommaa, että pääse itsenäistymään tai mitään. Mutta sitten siinä myös eh, viestitään siis kiinalaisille, että me ollaan vahvoja johtajia. Ja se on vähän myös tässä on niin kasvojen menetysasia, sellainen mikä liittyy siihen kulttuuriin osin. Myös kiinnostavaa on kiinnostavaa se, että Kiinahan pitää siis Taivania osana Kiinaa jo. Eli kiinalaisille kyse ei edes ole mistään niin kuin hyökkäyssodasta, tai että ne hyökkää ainakin vieraaseen paikkaan, vaan siitä ne puolustaa kotimaataan. <laughs> sekin on niin kuin jännä. Ai, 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 niin, Aivan. heidän kotimaassaan on tämmöinen porukka, niin kuin vihamielinen porukka, ne ajattelee niin kuin näin vai? Eikö sille, että ne, niin kuin, ne, ajattelee silleen, että Taivan kuuluu Kiinaan ja, ja, siellä, tällä hetkellä siellä on tommonen vähän niin kuin kapinallisia noita ahvenomaalaisia, että me tullaan ottaan lakasemaan ne pois sieltä ja sitten me yhdistetään taas meihin. Onko Kiinas ja... demokraattiset vaalit? Ei. Ei. Miten siellä valitaan johto? Se on monimutkainen systeemi, mistä mä en uskalla lähteä nyt niin erityisesti puhumaan, koska mä en osaa niitä yksityiskohtia. Siellä on joitain semmoisia niin ihan paikallistason yli jossain kylissä, siellä voi olla demokraattisia vaaleja. Mutta sitten jos puhutaan sit niin kuin valtion johtamisesta tai sit puoluejohdosta, nekin on se vähän iso aihe, niin ei se ole demokraattista, vaan siellä, tota, siellä on erilaisia vanhoja miehiä, siis miehiä, jotka päättää siitä, että miten, niin kuin, kuka astuu johtoon. Sitten toki siellä Kiinan sisällä siellä on myös niin kuin, erilaisia tällaisia faktioita, jotka niin kuin, kyllä kisailee keskenään, mutta ei siitä kuulla ulkomaailmaan. On tärkeää antaa sellainen kuva, että se on tosi yhtenäinen, yhtenäisesti johdettu. Rupesin, mä vähän rönsyilen tässä, mutta mä hmm. rupesin miettiä, että mä kuuntelen eteläkorealaista musiikkia, mä kuuntelen venäläistä musiikkia, mä kuuntelen jenkkiläistä musiikkia, mutta mulla ei ole yhtäkään kiinalaista biisiä joo. mun listalla. Niin mä mietin tätä sellainen niin kuin toisipäin, että kuluttaako kiinalaiset länsimaista viihdettä? Kyllä mun mielestä niin kuin kuluttaa, joo. Ja just eteläkorealaiset, niin kuin joku k pop on kyllä suosittu. Ää, ja monet muut länsimaalaiset. Mutta vastaavasti sit siellä on paljon myös kiinalaisia tähtiä, joita myös kulutetaan. Mutta se, mut siis se menee enemmän Kiinassa, se menee, ne tietää enemmän niin kuin ulkomaailmasta ja Kiinasta, kun me tiedetään ul ulkomaista niin Kiinasta. Joo. Se menee enemmän kumpaankin suuntaan siellä. Et ei, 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 ne mit ei se ole mikään niin Pohjois-Korea. Itse asiassa Pohjois-Koreassakin katsotaan niin kuin, korealaisia draamoja salaa. Siellä, VPN jossain vaiheessa. Siellä tyylisalla tai niin USB-tikkuja jostain kiinnosta Ja sit Oikeastaan. salaa katsotaan jossain. <laughs> Kyllä se tapahtuu, en öö, kuin laaja. Sä oot ö, matkaillut tosi paljon, ainakin siis varsinkin muuhun verrattuna. Niin jos tilaisuus tulisi, niin kävisit sä Pohjois-Koreassa? Kyllä mä, mä kävisin, mutta mut se kiinnosti mua yhdessä vaiheessa tosi tosi paljon. Öö, mutta nyt, nyt, se niinku kiinnostaa vähän vähemmän, koska ei siellä pääse mitenkään vapaasti kulkeessa Se on vaan semmoinen, mutta eikö se olisi siisti nähdä se propaganda? Se olisi ihan siisti nähdä että tavallaan se, se kulissi. Mm. Tai käydä se et niin kuin, mitä kun, se vaatii? Käydä se kierros läpi. Ihan lapset niin. ja... <laughs> Ni niin. Se olisi ihan... niin kuin, et, onko, kuinka kohan niin kuin, totta toi, ootko nähnyt ton The niin. Menos, se, on The Interview-leffan? Niin. se, mulla on mulla jotenkin, mulla mulla siinä on toi James Franco ja... ja... Mitä siinä tehdäänkään? Öö, siinä on tämmöinen talk show-tähti, joka saa haastattelun Kim Jong-Unin kanssa joo. ja sitten ne menee sinne ja sit kaikki onkin hienoa ja mahtavaa, mutta sitten lopuksi paljastuu, että se olikin vaan oh, joo. Siis komedia se on. Joo, mä, siis mä tiedän, että niin, mä en ole ihan varma, tota, su Suositus. Mikä keissi suositus? Aleksi Rantamaan suositus, The Interview. Tota, öö, sä oot, Jaakko, asunut Aasiassa, Taiwanissa niin kuin tarkalleen ottaen, niin minkälaista on asua Taivanissa? Joo, mä oon ollut siellä äh, vähän pätkis. Mä oon ollut yhteensä siellä ehkä noin puolitoista vuotta mun elämästä, että kai se niin kuin lasketaan asumiseksi, mutta sitten mä oon ollut siellä silleen osassa niin puolen vuoden pätkis. Äh, tässä ehkä kolmen, neljän vuoden aikana. Eli silleen, vähän niin kuin talvet siellä olleet, kesät täällä. Minkäla- ja mä oon ollut siellä opiskelemaan Kiinaa ja, ja, tota, ja sit nyt mä olin tekemään tätä videosarjaa, mistä mä kerroin aiemmin. Mä itse asiassa mietin himasta tätä kysymystä, kun mä ajattelin, että jotain tämän tulee. Eli ehkä niin kun mä mietin, että kun matkustaminen ylipäänsä on mun mielestä tärkeä ja siisti asia, koska se matkustaessa pääsee irti sellaisista ajattelurutiineista ja sellaisista urista. Asioita näkee vähän uudesta vinkkelistä. Ja se on aika niinku psykedeellinen kokemus tavallaan. Ja se voi laukasta jotain semmoisia uusia ajattelutapoja. Ja se on myös todella, todella arvokasta. Sitä voi saada niin kuin, muutenkin. Matkustaminen ei ole mikään sellainen, niin kuin, taikaisku sillä, että se niin muutut ihmisenä. Mutta se auttaa niin pääsemään jonkin uuden äärelle. Se on tosi kiinnostavaa. Miten suhun, ää... Miten taiwanilaiset suhtautuu suhun tämmöisen länsimaalaisena jätkänä? No mä oon asunut Taipeissa, mikä on se pääkaupunki, mikä on silleen miljoona kaupunki. Öö, ne ei siellä ketään kiinnosta, koska siellä on niin paljon ulkomaalaisia. Ja sitten sitten siellä on niitä pienempiä kaupunkeja, niin öö, ei mitenkään kummasesti. kyllä siellä liikkuu se verran paljon ulkomaalaisia. Joo et se ei oo mikään ihmeellinen juttu. Ei, ei. Mut on ne, mutta ne on kivoja ihmisiä mun mielestä. Se on öö. jotenkin tosi ystävällisiä. Voit sä nimetä öö, jonkun tai joitain taivanilaisia julkkiksia? Ketkä on niille niinku suurimpia tähtiä? Hitto, mä, tää on kyllä vähän, mä en oikein, siis mä tiedän niin joitain, mut, mut, tosi vähän. Mä en, mä en, mä yrittänyt katsoa vähän sille oppiakseni kieltä jostain Netflixistä taivanalaisia sarjoja muun muassa, mutta ne on myös tosi huonoja. Ne on niin monet aasialaiset sarjat ja myös niinku korealaiset draamat, mutta ne on niinku liian melodramaattisia, sellaisia, niin kuin, sellaisia että mä en oikein tykkää niistä. E ja sit myös se musiikkikin on myös usein vähän sellaista samanlaista. En mä oikein osaa. Toivottavasti taivonnalaiset <laughs> ei kuuntele tätä podcastia. Mm. Tämä on, pistetään niinku tekstitykset Kiinaksi tähän. Jaakko, voit eksittää tota... koko jakso. Sä oot opiskellut. Joo, joo, joo. Sano, äh, osaatko sanoa... Mä olin kysymässä Ei, samaa. Mä, en, mä olin kysymässä ihan samaa. Osaatko sanoa... En, en osaa. Minun nimi on Jaakko Keso ja olen Suomen paras journalisti. En, en mä halua. Mä... Koska... Osaatko sä sanoa? Minun mä, on... mä saisin sanoa, mutta mä, koska sit se on, koska on kiusallista, koska en mä osaan ääntää mitä käy hyvin hyviä, sit se on no, sä, että meidän katsojat tietää, että äänäksä oikein? kukaan varmaan ei nyt kun ei mä tula... sanoin, että en mä halua, niin nyt, mä, nyt mä kiusaan noin niin paljon. Että... Siis... Meillä on tässä nyt vielä aikaa, niin me, siis me painostetaan sinua puhumaan Kiinaa tässä nyt niin kauan. Sano ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Ei me, siis me ei ikinä tulla tietää, mitä sä sanoit. Nihao. Ni Ni <laughs> Nihao. Siinäkö se oli? No ei tosiaan. Jaakko nyt. Siis en, en uskalla. Vaan. Mä, mä ujostuttaa. Sä vaan pahennat tilannetta. Istutaan tässä sitten. Katsotaan kuka. Jos ollaan turpa kiinni, katsotaan kuka puhuu ensimmäisenä. Jaakko puhuu Kiinaa vai minä ja Jesse sanotaan, että eiköhän lähdetä himaan. No okei. Okay. Ei meni, meni kiusaa. Oletko menossa? Sä asut nyt. Nyt mä asun Helsingissä. Helsingissä. En mä oo nyt suunnittelemassa mitään. Osaaks puhuu Helsinkiin? Todellakin. Voitko sanoa joku lauseen tai pari? Vaikka mikä keissi podcast dörchi on dörchi paras. dörtsin tulee kalsan blosis. Tikkaa dörtsin poseet tulee kalsan blosis. <laughs> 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 Joo, tota mä ja Jesse ollaan vähän ö, lyhyemmillä yöunilla. Meillä oli yhteinen yö tossa. Niin... Oh. Pitkästä, ai pitkästä aikaa pääs tota, nauttii Aleksin kanssa lihallista nautintoa. Hmm. Tosta ei pitänyt mainita mitään. Tota, <laughs> mitä alkaa? Haluatko liittyä ensi ajan mukaan? Hei, hei, nyt pysytään asiassa. Tämä on vakava henkinen podcast. Ää... Vakava henkinen podcast vai onko tämä niinku vakava henkinen podcast vai no, vakava henkinen molemmat. podcast? Ää, missä, muualla? <laughs> missä muualla? Missä muualla? Tota, Taivan lisäksi sä oot asunut Helsinki ei laske. siis, no Helsingissä. Ja sit, sit mä oon ollut vaihto Namibias Neljä kuukautta. Mitä mistä toi nauratti? Mä oon <coughs> <mitään? tos> niin, niin random. Siis <coughs> Namibias. Mut, mut, siis, niin, mut en mä tiedä. No kai se käy on jonkinlainen asuminen. Neljä kuukautta. Kerro vähän, miltä tuntuu asua Namibiassa. <coughs> ja, ei siis, kerro, kerro mulle yksi fakta Namibiasta. Niinkö? mulle ole, mä en, siis mä luulin, että se on joku meemi. se <coughs> <coughs> so, se on Saksan vanha siirtoma. Se on niinku suurelta osa vaan aavikkoa. siellä ei ole mitään kuin niinku, kauheasti muuta kuin, muuta, kuva, Siellä on eläimiä ja aavikkoa. Mutta sä kysyit aiemmin, että millaista oli asua Taiwanissa. Ja mä oon itse asiassa miettinyt tota niinku Namibiaa. Mä haluun Namibiaa, kuulla Namibiaa tota, Namibia niin, lisää. Siis mä, mä tuun, mä tuun siihen. Mä, siis mä oon itse asiassa vähän miettinyt tota kuin niinku, silleen Helsinki, Namibia, Windhoek, missä mä asuin pääkaupunki, ja sitten Taipei. Nää kolme pääkaupunkia. et kuinka erilaista se elämä onkaan, mutta sitten toisaalta, kuinka samanlaista se on. Ee, Namibia oli semmoinen mun vähän erikoinen paikka sillä, että siellä niinku siinä, missä jossain Helsingissä voit, sä voit kävellä tai pyöräillä minne vaan ja sitten täällä on paljon puistoja, missä voit pussikaljotella. <laughs> ja niinku mennä merenrantaan jäätelölle tai jotain tällaista tai kauppatorille käyskentelmään. Mm. Niin Namibiassa ei ollut mitään sellaista, siis se Vindhukis ei ollut mitään sellaista vaan se on niinku autoilu. Siellä liikutaan autoilla pitkälti. Ja sitten ihmiset asuu semmoisessa niinku aidatuilla alueilla. Etenkin niinku valkoihoset ihmiset. Miksi ne on aidat? siellä on, on paljon rikollisuutta. Tulee. Ja sitten siellä, oli on niin kuin oikeasti silleen, että pimeän laskeuduttua oli suositeltavaa, että ei kävele siellä kaduilla, koska siellä niin saattaa olla ryöstetyksi. valkoiset vai kaikki? No niin kuin, mun mielestä kaikki, koska niitä mun tummaihasi, tai niitä mustia, mä sit, onko se oikein, voiko niin sanoa, eee, tota, jotain koulukavereita myös ryöstettiin siellä. Silleen myös niinku keskellä kirkosta päivää, Sitten jollekin vaihtarikavereille siis myös tapahtui ryöstöjä. Ryöstö, niin jollain suoraan. taksi taksissa saatettiin jollain mutkalla uhkailla. Taksis? joo, joo. Sille to... taksikuski vaan kääntää. Niin, oli, niin, se, se, oli vai? vähän sille villi meno. No vähän kyllä pelle jos niinku oot menossa baarista himaa ja sun vedetään mutka naamaa. siellä oli tollasia juttuja. Tai sitten niinku joku koti, yhdellä oli koti ryöstetty siellä väliin, kun oli ollut baarissa. Ja, niin ah, ja sen takia siellä asutaan sitten tällaisilla aidatuilla alueilla. se oli vähän silleen ikävä. Tai siellä on niin... <tos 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 se, tuntui, se, tuntui, oli erila erilainen dynamiikka. <coughs> Mutta sitten ne ihmiset oli tosi kivoja. Ja mä en todellakaan, siis mulla ei mitään kaunaa sitä paikkaa kohtaan. Olisi kiva käydä siellä uudestaan. Mutta niinku tosi erilainen dynamiikka. Sitten taas versus Helsinki, silleen niinku lintukoto, etenkin tällä kesäsä aikaa. Täällä on ihanaa. Ja sitten taas Taipei, se taas on tosi, tosi turvallinen paikka. Se on itse asiassa niinku maailman turvallisimpia paikkoja ja taivan ylipäänsä. Mutta taas miljoona kaupunki, silleen jatkuvasti semmoinen skoottereiden pörinä ja niin kuin, paljon paljon ihmisiä, ja siellä on mm. niin paljon ihmisiä, että ketään ei niin kuin, kiinnosta sinä. Ja se, se kysyy ainakin kiinnitteksi huomiota, niin ei, koska siellä on niin paljon ihmisiä. Okei. Okay. Niin on aika kiinnostavaa asua eri paikoissa ja kokea erilaista dynamiikkaa. Kummassa sä sammuisit yöksi kadulle, Taipeis vai Helsingissä? Taipeis. Miljoona kaupunki joo. Oletteko te nähneet kuvia jostain Japanin metrosta tai oh. jostain niin kuin Japanin kaduilta, joku Shibuya Meltdown-tiili taitaa olla, missä ihmiset sammu, sillä pukumiehet sammuu, sitten niillä on puhelin siinä hmm. jossain vieressä. Ne on laatanut puhelin, joku salkku. Ja sitten ne vaan on, niin Taipei on niin kuin sen henkinen paikka. Ja siis Japanis, Japanissa, Japani ehkä Japanissa mutta jo, on sen eletään siis ihan sellaista kulttuuria, että sä painat sen niin kuin 70 tuntia viikossa duuni hmm. meningillä. Niin kuin jos sä oot tällainen bisnesmies, teet jotain toimistohommaa niin. muuta tällaista tärkeää. Niin sit kun ne menee irrottelemaan, niin eikö se ole vähän just sitä, että ne niinku se muu työporukka ja ne paremmin palkatut aina vähän painostaa niitä niinku nuorempia, Puh. ketkä on tullut siihen alalle, niin niinku ryyppää enemmän. Ja sitten ne ryyppää ihan hirveästi. Ja sitten ne on siinä kunnossa, että ne sammuu sinne Japanin niin kaduille niinku talo, niiden isojen toimistotalojen, siis eteen vaan. Ja se on ihan juttu. Sitten ne nukkuu puku päällä, skraga kaulas, ihan paskan salkku siinä. Sitten siis jotkut ottaa vielä sillä niinku viimeisellä tajunnan voimilla, että on niinku kengät pois jalasta. Joo, ja kengät siihen viereen. siihen viereen. Vaan se niin räpeilyttää niin kuin... mua silleen. Että se on silleen tajunnan rajamailla. No. Mut joo, siis jossain Aasian maissa on vähän tollaista niinku macho juomiskulttuuria. puhutaan, että suomalaiset on niinku, mat, niinku ryyppää. Ja kyllähän niinku ryyppää Mut mun mielestä ei täällä ole sellaista, ainakaan nykyaikana, enää sellaista niin painostamista. On meillä no, vähän sellaista on, juomakisailua, no, no. mut ei ole sellaista, niin kuin, en mä tiedä, ootko sä esimerkiksi saanut niinku niin painostusta tai silleen, että sä et enää kuuluu joukkoon, kun sä et juo. Mut jossain niin Taiwanissa tai Japanissa, mun käsittääkseni, tai Kiinassa myös on niin kuin, vähän sellaista, että sun pitää osoittaa sun miehuutesta. Onko se on Onks se onks niin toi sama, että kovin jätkä juo eniten? Ne vetää viinaa siellä. Niin, joo. Kyllä, siis mä, mä, perustan nämä puheet siis että mä oon, mä oon matkustanut siellä jonkin verran, että mulla on joitain tai, japanilaisia kavereita. Ja sit, että mä niin kuin, tiedän vähän, mistä mä puhun. Ja sitten mä oon niin kuin, silleen, kuunnellut podcasteja ja lukenut kirjoja tyyliin. Mutta joo, ja sitten sit, siis se kulttuuri on, se on niin kuin, tärkeä tietää, että siellä ollaan paljon enemmän osana sitä yhteisöä. Hmm. Sille, että Suomessa on, niin kuin, mun mielestä suomalainen ja länsimaalainen kulttuuri on yksilökeskeisempää, tai siis, mehän aina kuullaan, tähtä, että se on niin yksilökeskeisempää ja yhteisöllisempää joku asialainen kulttuuri, mutta mitä se niin kuin, tarkoittaa? Mm. Niin, mun mielestä just hyvä esimerkki on, tai niin kuin konkreettinen esimerkki voisi olla just, tollee, että täällä kioskilla joskus harvoin, mutta joskus mennään niinkin tota joskus perjantaina. Sekin on harvoin. Se on tosi harvoin, mutta mut, niinku niinku... mut se on niinku täysin ok, mutta se on niinku 110 prosenttia ok, että sanoo, että mä jaksa. Mm. Et mä, en mä, mä en halua... Halu nähdä teitä. Mä haluan mennä, <laughs> <että sinulla laughs> mennä himaan. Mä haluan mennä himaan ja mä en jaksa enää olla kenenkään seurassa. Se on niinku täysin ok, koska me ollaan niin yksilökeskeinen kulttuuri. Mutta sitten taas niinku yle, yleisesti puhuttuna aasialaisessa kulttuurissa, niin ei voisi ehkä olla ihan noin suoraan sanoa, että vaan sun Sä vähän elät osana sitä yhteisöä ja sitten sun pitää antaa, niin tehdä uhrauksia sen yhteisön vuoksi ja, ja sitten just silleen ryypätä yhdessä ja kippistellä yhdessä ja, ja silleen, että kaikilla on hyvä meininki yhdessä. Mitä jos Ni, mä... Mikä on toisaalta mun mielestä niinku tosi kiva juttu, koska yhteisöllisyys, mun mielestä yhteisöllisyys niinku ihmisyydessä on kyse siitä, että me ollaan yhdessä ja me ollaan lauma eläimiä ja se on niinku tosi ihana juttu. Siitä yhteisöstä saa tukea ja turvaa. Mutta se on myös tosi kuluttavaa. Mm. Suomessa on, meidän ei tarvitse uhrata mitään muiden vuoksi, mutta sitten me ollaan ehkä vähän yksin. Ja ehkä myös sen takia myös, kun juodaan. <laughs> Taas eri tavalla. Jos, jos mä kuuluisin mm. aasialaiseen kulttuuriin ja yksipäivä yksi päivä ilmoittaisin, että joo, että nyt on korkki kiinni, niin joutuisinko mä niinku ongelmiin siitä? Niinku sosiaalisiin no, ongelmiin? Et, et. et. Niinku mun päätöstä joo, joo. vai? Kyllä varmasti. Mutta silti mä uskon, että sinut pyydettää tuu... sinne tapahtumiin ja odotetaan, että sä osallistut niihin tapahtumiin. Kyllä mä näin kuvittelisin, että siinä niinku no, tapahtuu. Voi, voi olla. Mutta ettei ne sulle juota sitä niinku tavaraa siellä. Vaan silleen, että sä tulet sinne syömään ja hengailee ja puhuu jenginkaan ja Mut Mutta sanotaan ehkä mun mielestä parempi esimerkki on se, tai sillä, että kyllähän sä siis sanot, että mulla on allergia tähän ruokaan, että mä en voi syödä sitä, niin mm -hmm. Eihän kukaan niinku laita sua syömään sitä. Mm -hmm. niin mun mielestä sillä, että jos sä oot raitistunut, niin mun mielestä se on vähän silleen, niin kuin samankaltainen päätös sillä, että mä en vaan mä en juo. Mm. Mm -hmm. Mut sit mun mielestä ehkä parempi esimerkki olisi sellainen, että jos on tyyppi, joka juo, mutta ei sillä niin kuin kovin mielellään juo. Tai että sillä, meidän kollega Matti Riitakorpi, se on sanonut, että sille tulee muutamasta bissestä niin kuin hullu darra seuraavan päivänä, mm -hmm. niin, se, se tyyppiä kuitenkin saatettaisiin vähän painostaa, että mm. juo nyt, juo nyt. Kyllä. Ja sitten sen olisi vähän silleen, niin kuin kokisi ehkä jonkinlaista tarvetta, että, Pitää sitten taas lähteä Mikä. Kiesko. Mikä maa on seuraavaksi tähtäimessä? Mä tiedän että sulla on joku... Niin <tuh> sä Kuulosti oh. väärältä. Mikä maa sulla on seuraavaksi tähtäimessä? Jaakko, mene vaan. <tuh> niin. Mm. Mulla on aika paljon itse paikkoja, missä mä haluaisin kyllä käydä. Mm. Tuolla Namibiasolle, siellä mä kävin Zimbabwessa lomalla siellä mut, siellä mut ryöstettiin. Mut Namibias mua ei ryöstetty. Sut on ryöstetty? Mut Zimbabias mut ryöstettiin niinku kaks tai kolme kertaa. What? Ei, Nyt miten? kerro kaikki, kerro kaikki! Mitä sut ryöstettiin Zimbabwessa? Se, se oli... <laughs> äh, Give se, me se, your se, shit, white boy. Se, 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 on, se, ei ollut mikään niinku kovin dramaattinen tarina, mutta siis mä olin tota... Siis et Zimbabwe on hämmentävä paikka. Se, siis se, on ollut, se siirtoma-aikoina. Se on ollut siis tota Rhodesia, Etelä Rodesia, Etelä-Rodesia. Se on niin kuin, englantilaisia on ollut siellä. Ja se on ollut silloin Afrikan vilja Ja silleen, siellä sataa paljon. Se on tosi rehevää maastoa, Tosi rikas paikka ja niin kuin hyvin toimiva. Niin kuin Afrikan niin kuin mallimaita. Mutta nyt, nyt, siellä on todella rikkinäinen hallintomuoto. Ja, ää, että se paikka on tosi retuperällä. Ja siellä on jännä kävellä pääkaupunki Hararen kaduilla, missä näet semmosia niin ison rahal tehtyjä pilvenpiirtejä ja niin kuin, kolossaalisia taloja. Mutta sitten kun sä katsot tarkemmin, niin, silleen, niin kuin, julkisivu halkeilee ja se on sellainen niin kuin, vähän postapokalyptinen, niin vähän se niin Mad Max-fiilis siellä ja silleen tosi pölystä. Mä muistan, yksi kuva, mikä jäi mun mieleen, oli tota, yhden tämmöisen ison rakennuksen katolli. kyltti, jonkun joku Air Zimbabwe tai joku vastaava. Kyltti, missä luki Non-Stop Flights to London, mitä, mitä oli silloin just siirtomaikaa. Mutta sitten se, oli, se kyltti oli ihan semmoinen niin pakokaasun niin nokeema ja sen niin Sitten se oli repeytynyt jotenkin tuulessa ja sitten sille heilu tuulessa. Se oli niin kuin muisto semmoista vanhoista mm. ajoista. Ja sitten pankeissa ei toiminut niin kuin kort, pankkikortti oikein. Ja, ja, ja Mut siellä oli siis, öö, joo, siellä, no yksi, oli, yksi ensimmäinen kerta oli vaan silleen, että mä olin tota, kadulmyytiä tai CD-levyä tai Afrohausea. sit mä kattelin niitä reppuselässä. Ja sitten mun repun takataskusta vaan katos aurinkolasit, mutta ne oli jotkut halvat. Viisi euroa maksavat. No joo, okei, okay, okay. okay. se, niin, se, se oli, se oli, se oli, se, se, oli se oli, joo. Sitten toisella kerralla, sit mä olin yksi sillä festivaaleilla. Se oli, itse mä en muista sen tyypin nimeä, mutta se oli tota, Uh, mun mielestä oli joku jamaikalainen reggae-artisti. Ei oli... ollut reggae, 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 rekkaa. Ei, ei ollut. Aha, vitsi mä muistasin. Ei <laughs> <laughs> toi. Mikä käy se podcast loppu tähän? Kaikki nämä vuodet. ja Sean Shandapal. Sean siis, uh... -Paul. No ihan, ihan ei sillä ole merkitystä. Mutta tota, mut siellä, siellä mä olin silleen niin kuin ainoa valkoinen <laughs> varmaan. Musta tuntui. Ja siellä tuli joku äijä, semmoinen iso mies tuli. Mä olin jotenkin mennyt kuselle, siellä oli jotain bajamajoja, vähän se niinku varsemmalla alueella. Sitten siis siellä tuli sen äijä, joka niin kuin nosti sen käden ilmoin. Mä ajattelin, että se haluaa niin kuin moikata mua. Sitten siis mä nostan käden tervehdykseksi. Sitten se ottaa mut sen, sen niinku halaukseen ja sitten mä ajattelin, että no, ah, ihana paikka, Se <laughs> haluaa mm. toivottaa mut tervetulleeksi. Mut sitten se jotenkin käy silleen käsiksi, se, se jotenkin nostaa mun vyötä jotenkin oudosti. mutta mitä, sitten muutaman sekunnin kuluttua se lähtee vaan pois ja mä huomaan, että mun puhelin on kadonnut. Se, se, vaan niinku... Se, se vaan, se vaan se vaan otti sen. Sitten se, sit sen jälkeen mm. niinku puoli tuntia myöhemmin. Sitten mä menen tota, sellaisia olutkojuja. Sitten siellä oli semmoisia paikallisia jonneja. Eee. Ja tota, se lauma. Ja tota, sit ne tuli myös silleen niinku, hey, what's up bro? tervehtii mua. En mä tajusin tällä kertaa, tai juoni. Et heti kun mä nostan mun kädet ilmaan, niin sitten siellä niin, niin sit tulee joku sen kaveri, joka laittaa käden mun taskuun ja ottaa sieltä mun rahat. Koska mä olin, mä olin niin kuin päässyt jyvälle siitä. Ja siis, koska mä näin, että sieltä oli tyyppejä ja kärkkymässä mun taskuun. Ah. Sitten mä vaan kädet taskussa, mä sanoin jotain vastasin, hauska tavata. Sitten sieltä onneksi tuli joku ystävällinen, paikallinen tyyppi, joka hää, hääti pois sen Jonnella on. Hyön alla. No se on niinku hyö noin. Ja sit onneksi mä sain vietetty aikaa sen kanssa. Olikohan vielä joku muu? Joo, ja sit oli paljon se että mä olin jossain niin kuin vaan väkijoukossa. Ja joku tyyppi tulee silleen, seisoskelee viereen, silleen kädet puuskas. Mut mä näen, että toinen käsi lähtee niinku tälleen kohti mua jotain taskua. Uh -huh. mä löin vaan käden pois siitä. Oho. <laughs> Kerran. oli aika paljon. Mutta siis, mut, mä, mut siis, mut siis mitä, miksi mä nyt lähdin kertoa näistä tämmöisistä hommista? Koska niin, se, se, mikä olisi maalaiset tähtäimessä? Mä haluaisin mennä itse asiassa Zimbabween uudestaan. Niinku, Äijä, sut ryöstettiin kolme kertaa, sä haluat mennä <laughs> takas suuden suuhun. <laughs> mä haluaisin mennä niin syvään Afrikkaan matkustaa, se olisi kiinnostavaa. Sitten mä haluaisin mennä Kiinaan, mä haluaisin mennä, no siis ennen kaikkea koronaa ja nyt vielä Ukraina-sotaa. Mä haluaisin mennä junalle Helsingistä. Venäjän ja Kiinan läpi Pekingiin tai Hongkongiin tai niinku halki. Mut se, nyt, se on nyt jäähyl. Mm. Sitten mä haluaisin käydä jossain Iranissa. Sitten mä haluan mennä niinku syvään Intiaan. niinku joku kaupunki, mikä on ollut siellä tuhansia vuosia. Ja sä aistit siellä vaan sen muinaisen sivilisaation kerrostumat. Ai, ai, ai. Mä jäin vähän jumiin tohon Taiwanin turvallisuuskysymykseen. Mm. Tilastollisestihan Helsingin vaarallisinta aluetta on Helsingin keskusta. viikolla Luuvissa tapahtuu niin, eniten rikoksia. Öö, viikonloppuisin. Eli tää, Kyllä. Niinku... Mä, mä muistan kerran, mä kävelin jostain Tavastialta Rautatietorille yöbussiin, yöbussiin. Mä näin siinä matkan aika niinku kolme tai neljä tappelua. Tollasta ei ikinä näkis vaikka Taipeissa tai jossain Japanin. Mm. Et, et, et se kulttuuri on erilainen. mutta Mut toisaalta, mut, mut, mut taas toisaalta kyllä mä niinku mieluummin taas menisin sit jonnekin öö, keskuspuiston kätköihin niinku leiriytymään kuin vaan sit jollekin niinku metropolin kadulla. Mm -hmm. Että vähän silleen riippuu. Mut mun mm -hmm. mielestä... Niin. Mut tosi turvallisia paikkoja ne on kaikki. Joo, siis nois kaikki. Aasian siis maissa on niin kuin mielenkiintoisia juttuja. Mä puhuin tässä just mun puolison mm. yksi päivä. Et esim. Mä oon käynyt Etelä-Koreassa. Mm -hmm. Ja siellä on helkarin isoja kasinoita. mutta uhkapelaaminen on kielletty. Oh, joo. Eli paikalliset ei saa uhkapelata. Mut jos sulla on passi, ulkomaalainen passi. Esim mä olisin päässyt kasinolle sisään. Niinkö? Tosi mielenkiintoinen juttu. Kaikki on tosi siistiä ruoto hyviä, ihan sikan jengiä, ja sitten tiiättekö te, kun esimerkiksi jos sä kävelet Helsingissä, niin jonkun verran tuolla on niinku kerjäläisiä kadulla ja tälleen ja ne on eri paikoissa, mut siellä niin kuin ne kaikki oli keskittynyt sellaiseen yhteen pieneen spottiin, et ne kaikki niin kuin sellaiset kodittomat kerjäläiset, kaikki hengas niinku siinä yhdessä spotissa, mm -hmm. kun me käytiin, se Soul, Soul, Soul? soul. Se oli tosi mielenkiintoista. Oliko se joku linja-autoasema tai joku rautatieto? Just joku tällainen linja-autoasema tyylinen niin kuin mesta, missä sit ne hengas ne niin mm. kodittomat. Ja Musta tuntuu, että ne vähän niin kuin yritettiin pitää siellä pois muiden kansalaisten mm -hmm. niin kuin oloista niin sanotusti. Mutta myös ne tuo turvaa toisille ja mm. sille ehkä taas se Joo kyllä. Ja sit uh, just tohon ryöstöjuttuun, olin Los Angelesissa ja käveltiin siellä sellaisen vähän huonomman alueen, niin kuin, en nyt sano ohi, mutta sille laitamilla. Siihen siinä tuli kaksi sellaista kaveria, kaveri meitä vastaan ja sanoi mulle sitten jotain, että kävelisi ekanen. Mulla oli sellaiset merkkiset kengät jalassa ja vähän kalliimmat kengät. ja sit kaveri sanoi mulle, että nice shoes white boy. Sitten mä katsoin, ja sit mä olin thanks kuin niinku jatkoa kävelyä, ne pysähtyi, kun mä vastasin. Ja sitten se oli, että what size are them, niin kuin sanoisin <tuh> niinku puolitoista metriä mun takana. Sitten mä vaan kävelin, ja sitten se niinku, huutaa uudestaan, what size are them? Sitten mä sanoin, oh, my size, my size. Mitä se sanoo? Ei, sinne jotain niin kuin siinä, ja sitten lähti kävellä. <tuh> Et siis jos siihen olisi pysähtynyt, niin olisi varmaan. Se olisi käynyt niin, Olisi lähtenyt kengät jalasta. Öö, mä, mä kattelin vähän kelloa tuossa, niin mä haluaisin vielä tähän loppuun, öö, vähän siitä jo puhuttiinkin, mutta myy mulle Kiina-trilogia. Okei. Okay. Miksi mun pitäisi katsoa kiina -trilogia? Myy minulle tämä kynä. Okei, okay. vitsi tuo USA, mä unohdin sen mun listalta, mutta mä haluaisin tehdä siellä tuota, sen läpi siisti. Mä myös olla Kiina-trilogian. Meletään muutoksen aikoja. Hmm. Tässä niin pelikentällä, täällä shakkilaudalla, palaset asettuvat uudestaan. Ja tota, kukaan ei oikein tiedä, mitä tulee tapahtumaan tässä. Mutta me tiedetään, että jotain isoa tulee tapahtumaan. Ja, ja, täl tällaisia, ja tällaisia juttuja tapahtuu niin kuin harvoin. Ää ja, ja Kiina on yksi niistä nappuloista. Mutta me, me täällä tunnetaan Kiinaa vähän huonosti, vähän heikosti. Mutta jos sä haluat pysyä kartalla siitä, että mitä tässä pelikentällä tapahtuu, niin se on hyvä tietää, mistä Kiina tulee, mitä ne haluaa, miten ne näkee maailman. Miksi ne haluaa miten ne haluaa? Miten ne haluaa sen? Haluatko ne koko maailman? Niin. Siinä on paljon, uh, paljon houkuttelevia okay. kysymyksiä. Okay. Ja sä katsot Kiinatrilogian trilogian ja sä... sä Sä katot sen kahdessa tunnissa, siinä on kolme osaa, kolme 40 minuutista jaksoa. Ja sitten sulla on vastauksia joihinkin noihin kysymyksiin. Mä ja ostan tän. Jaakko Kelsa, alla kysymys mm. Mistä Kiina-trilogia löytyy? Kiina-trilogia löytyy Areenasta hakemalla Kiina-trilogia. <coughs> tai sitten YouTubesta Kiina, mun YouTube-kanavalta. Mm. Ja tämän jakson tullessa pihalle kaikki jaksot ovat ulkona. Joo. Kyllä. All Kiitos Jaakko Keso. Kiitos Jaakko Keso. Kiitos. kiitos, Jesse. Ja kiitos katsojat. Kiitos Alex. Kiitos teille. Hei, ensi kertaa. Moi moi. Moi moi. Mikä likäke. Tervetuloa vaan tänne meidän ohjelmapariin. Bye bye.